Rek. Toisa puolella. Hyvältä maistuu. Hyvä onneksi. Ei mun parkaan minä uskalla. Mä en... Mitä ne pekonit? Hyvä. Mä luulen, että ne saattaa. Voi, kevelin jotain vaan. Taitaa sille jollekin eri valmiin. Ei, mä otan. Ei voi ole tottunut varmaan syömään toisen koiralta syystä. Mä en voi ymmärtää, miten noi pystyy syömään samat laitot. Uroksethan on tollaan, kun ne keimohan on hirveen pehmeä, et sen... Juu, mutta tosta kun seisoit jutta, niin juttais niinku... reissä.